Alright. Hei, tervetuloa uuden videon äärelle. Tässä videossa lähdetään vähän syventymään miehen syvempään seksuaalisuuteen. Mitä se oikeastaan on? Ja niin, mä vähän jaan omaa tarinaa tähän liittyen. Ja joo, siis musta tuntuu, että seksuaalisuuteen ja seksiin mulla on liittynyt niin kuin koko mun elämäni aikana tosi paljon jotain semmoista. No, siihen on liittynyt tosi paljon painetta. Että jotenkin semmoinen, että onko mä niin kuin riittävä tämmöisenä kun mä oon. Ja seksissä se on taas niin kuin jotenkin tosi paljon ilmennyt semmoisena niin kuin suorituspaineena. Onko mulla tarpeeksi iso? Kestänkö mä tarpeeksi pitkään sängyssä? Joo, siis on ollut myös niinku ihan sitä, että niinku kestääkö mun erektio tai että mitä jos meneekin niinku erektio katoo kesken puuhastelujen ja näin poispäin. Et on ollut tosi paljon semmoinen niinku vähän niinku stressaantunut paineistettu olo liittyen seksuaalisuuteen. Ja nyt tässä niin kuin vuosien varrella tosi paljon ollut sen kanssa, kohdannut sitä, että mistä niin kuin tämä kaikki oikeastaan niin kuin johtuu. Miksi mulla on näin vaikea olla tämän niin kuin kanssa. Niin kuin seksiin liittyen, joka on niin kuin semmoinen jotenkin ihana asia ja se niin kuin että se on niin semmoinen kivaa ja mehukas aihe, mutta sitten siihen liittyy niin paljon vaikeita juttuja myöskin. Niin, joo, mulla tuli semmoinen niin kuin kutsumus istahtaa nyt tähän näin ja jutella vähän kaikesta tähän liittyen, että mitä kaikkea mä oon päässyt ja joutunut kohtaamaan ja miten mä oon alkanut löytää semmoista syvempää yhteyttä omaan seksuaalisuuteen ja sitä kautta se syvempi seksuaalisuus on avautunut mussa. Ja tuntuu, että siihen niin kuin syvempään seksuaalisuuteen niin se liittyy niin paljon tavallaan kaikkeen sitä, kuka me oikein ollaan täällä maailmassa. Ja no, jos mä nyt vaikka peilaan sitä tähän hetkeen, että mä oon tässä niinku kameran äärellä. Ja tässä on vähän niinku samantyylisiä elementtejä, että tuntuu, että mä tosi herkästi vähän niin kuin automaatio on se, että mä lähden jotenkin suorittamaan ja puskemaan tätä hommaa ja mä huomaan, että tulee semmoisia alitajuisia ajatuksia, että vitsi, että nyt tarvii onnistua ja tulee jotain semmoista, että vitsi kun mä vetäisin ihan hiton hyvin ja sit muut äijät ja ehkä jotain naisiakin katsomassa tätä ja ne näkee jotenkin miten suuremmoinen ja upea tyyppi mä oon. Ja se tuo tosi paljon semmoista jännitystä ja painetta tähän tilanteeseen ja tuntuu, että mä en ole ihan niin kuin täysin läsnä itsessäni. Et siellä on niin kuin jatkuvasti läsnä se pelko, että vitsi, että mitä jos mä en olekaan riittävä tässä näin, kun mä oon ja mä puhun itselle tärkeistä asioista. Ja niin, tuntuu, että tosi samaa teemaa niin kuin liittyy seksiin ja seksuaalisuuteen. Kun mä oon jonkun tosi ihanan, upean, kauniin tyypin kanssa yhteydessä seksuaalisesti, niin
niin mä niin haluan olla hyvä. Mä niin haluan, että hän niin kuin, jotenkin arvostaisi ja niin kuin, tiedätkö, näkisi, että vitsi miten upea tyyppi ja näin poispäin. Ja tavallaan niin huomaa, että siinä on niin kuin, siihen seksiin tulee sitä kautta tosi paljon semmoista painetta ja mä lähden suorittamaan sitä hommaa. Ja se on semmoinen niin kuin paradoksi, että just sen takia, kun mä koen sitä painetta ja sitä, että vitsi kun mä olisin riittävä ja toivottavasti mä en häpäise itteeni, niin mitä enemmän mä yritän tietyllä tavalla niin kuin suorittaa sitä asiaa ja niin kuin päästä siihen mun tavoitteeseen, että mä olisin riittävä, niin sitä tietyllä tavalla kauemmaksi se yleensä menee. Ainakin mun omalla kohdalla. Eli niin kuin se nimenomaan aiheuttaa sen vastakohtaisen, mitä mä en niin kuin todellakaan halua. Silloin mä oon tosi vahvasti siinä se fokus siinä seksin aikana on itsessäni, että mä niin kuin mä koitan vaan olla riittävä. Ja mä en pysty jotenkin silleen rentoutua ja laskeutua tähän hetkeen, että vitsi, tässä nyt sitä ollaan. Ja sitä kautta mä en pysty olemaan läsnä sille mun kumppanille. Ja voin sanoa, että isoin juttu, mitä nainen haluaa sulta, tai sun kumppani, tai kuka tahansa haluaa sulta seksin aikana ja ylipäätänsä minkä tahansa kohtaamisen aikana on, että vitsi, että sä olisit siinä. Sä olisit sinä. Sä olisit siinä ja sä niin kuin pystyisit olemaan läsnä sille toiselle ihmiselle. Ja tosiaan, kun meillä on sitä painetta meidän omassa systeemissä, niin siitä tulee nimenomaan sitä suorituspainetta. Ja tavallaan niin kuin miehen syvä seksuaalisuus on ainakin henkilökohtaisesti vasta ruvennut avautua sitten, kun mä en tietyllä tavalla pyri lähteä niin kuin karkuun niitä mun tunteita, mitä mussa herää, vaan nimenomaan, että mä niin kuin maltan pysähtyä, mä maltan niin kuin hidastaa. Että se niin kuin helppo tie miehelle on mun mielestä niin kuin nimenomaan lähteä silleen suorittamaan ja tehdä se niin kuin, tietyllä tavalla se on myös niin kuin miehelle tavallaan luontaista semmoinen niin kuin, vähän niin kuin putkiaivoisuus ja mennä kohti sitä omaa tavoitetta. Mutta jotta me pystytään pääsemään kosketuksiin jonkun syvemmän kanssa itsessämme, niin sitten se, että me just niin kuin juostaan karkuun sitä, mikä meissä on oikeastaan totta, tai mitä meissä nousee. Ei sen tarvitse välttämättä olla totta, mutta ne äänet, ne tunteet, mikä meissä nousee, kun me pystytään pysähtymään niiden äärelle, niin se jollain tavalla rentouttaa meidän systeemiä tosi paljon. Ja silloin, kun meidän systeemi on rennompi, me pystytään myös olemaan enemmän läsnä tässä hetkessä. Ja niin, mä niin kuin lämpimästi suosittelen treenaamaan tätä asiaa, eli sitä pysähtymistä ja niin kuin läsnäoloa omille tunteille liittyen nimenomaan seksiin ja seksuaalisuuteen. Se ei välttämättä ole aina niin kuin hyvä idea niin kuin
ottaa vaan siihen niin kuin johonkin seksuaaliseen hetkeen toisen kanssa. Ja koska se on tavallaan, se on niin haavoittuvainen ja niin kuin ison tuntusta, jos me ei olla valmiiksi jollain tavalla kohdattu niitä osia itsessämme. Ja se ei tietysti tarkoita aina niin kuin nousee jotain uutta, jotain vielä ehkä syvemmiltä tasolta, kun me kohdataan intiimisti toisen kanssa. Mutta se, mitä mä kutsun ja mikä niin kuin itsellä ainakin toiminut tosi hyvin, että jotenkin pysähtyy niin kuin tässä hetkessä jotain, tässä niin kuin, tämä on vähän tämmöistä niin kuin kuivaharjoittelua, että vähän niin kuin urheilijatkin, niin se ei ole pelkästään, että mennään tekemään se urheilusuoritus, vaan että miten mä pystyn treenaamaan näitä asioita niin kuin sen itse asian ulkopuolella. Ja niin, mä kysynkin, tai kutsunkin sut niin kuin pysähtymään siihen kysymykseen, että jos sä niin kuin laskeudut siihen, että niin kuin jotenkin tunnustelet vaan vaikka, että kuvittele, että sulla on vaikka semmoinen seksuaalinen kumppani siinä sun edessä. Ja sä voit antaa nousta sun kehoon kaikkia niitä ajatuksia ja tunteita, mitä se sussa herättää. Tämä voi olla joku vähän niin kuin muistoja jostain menneistä hetkistä, tai tämä voi olla niin kuin ihan tässä hetkessä nousevat niin kuin ajatukset ja tunteet. Niin tunnustele vaan omassa kehossa, että mitä kaikkea sussa herää, kun sä näet jonkun, se voi olla sun kumppani tai joku tosi ihana tyyppi siinä sun edessä ja siinä on niin kuin jotain jo seksuaalista jännitystä. Niin, että mitä ajatuksia ja tunteita sussa herää. Ja tuo tosiaan pääosa huomiosta sun kehoon, että mitä siellä tuntuu siinä hetkessä. Ja lämpimästi suosittelen, että hengität myös samalla vähän. Otat muutamia syvempiä hengityksiä ja annat sun hengityksen kulkea samaan aikaan, kun sä niin kuin tunnet, mitä sussa herää. Se voi olla tosi niin kuin hyviä asioita, että semmoista innostusta ja intohimoa ja muuta. Mutta sitten se voi olla myös vaikka joku häpeän tunne, joka saattaa monesti tuntua vaikka kasvoilla semmoinen, niin että vitsi mä niin pelkään, että mä häpäsen itteni tai riittämättömyyden tunne tai niin se, että me maltetaan oikeasti pysähtyä, oikeasti ole läsnä niille tunteille, mitä meissä herää. Hengittää niiden kanssa. Ja jos sulla herää selkeästi joku tietyssä kohdassa kehoa joku tietty tunne, niin sä voit olla vielä jotenkin ekstra paljon tuoda huomioon siihen osaan. Ja sä voit kysyä siltä, että mitä sulle kuuluu tai onko jotain, mitä sä haluat kertoa mulle.
Ja anna sen osan vastata, jos sieltä tulee jotain. Ja jos ei tule mitään, niin sekään ei haittaa. Tärkeintä, että me tullaan jotenkin enemmän ja enemmän meidän itsemme puolelle ja ei sivuuteta näitä jotenkin hienovaraisempia osia itsessämme. Ja sä voit vielä sanoa niin kuin sille kehon osalle tai mille tahansa niille tunteille, mitä sussa tuntuu tai liikkuu, niin sano niille, että vitsi, että mä näen teidät, mä oon teidän puolella, mä haluan pitää teistä huolta. Ja voit vielä kysyä niiltä, että hei, voinko mä jotenkin, mitä te kaipaatte? Voinko mä jotenkin auttaa teitä tai pitää teistä jollain tavalla huolta? Ja katsoo, jos sieltä nousee jotain. Jes, jos tuntuu, niin sä voit totta kai jatkaa vielä näiden kanssa läsnäoloa. Mutta semmoisessa syvässä seksuaalisuudessa, niin mä koen just, että tärkeintä on, että me tullaan enemmän ja enemmän läsnä oleviksi meidän eri osille ja myös niille niin kuin, tavallaan niin kuin, osille tai äänille tai tunteille meistä, jotka ei tunnu hyvältä. Et monesti ne äänet on nimenomaan semmoisia, jotka jotenkin ne niin kuin kutsuu, että hei please, että niin kuin, kato mua, ota mut syliin, niin kuin, tuu läsnä olevaksi mulle. Ja se, kun me pystytään enemmän ja enemmän tekemään sitä ja olemaan läsnä oleva näille osille, niin jollain tavalla me laskeudutaan enemmän ja enemmän itseemme. Ja meidän systeemiin alkaa tulla enemmän ja enemmän rauhaa ja enemmän turvaa. Ja siitä käsin seksuaalisuus ja seksuaalinen energia alkaa myös jotenkin semmoisella rennommalla tavalla, ehkä leikkisemmällä tavalla liikkumaan meissä, joka myös sit siinä niin kuin seksuaalisissa hetkissä toisen ihmisen kanssa niin mahdollistaa sen, että meissä on paljon enemmän semmoista niin kuin tilaa ja leikkisyyttä ja läsnäoloa ja me pystytään kuuntelemaan myös aistimaan sitä toista ihmistä paljon paremmin, kun me ei olla niin siellä niin kuin meidän itsessämme, vaan niin kuin pelokkaina, että toivottavasti me ei paljastuta. Ja just se, että kun me treenataan tätä tavallaan ihan itseksemme, tai tämän itse lämpimästi kutsun myös treenaamaan jonkun, sanotaan terapeutti tai joku toinen ihminen. Esimerkiksi mä järkkään yksilövalmennuksia, ja missä tietyllä tavalla niin pysähytään niiden, minkä tahansa asian äärelle, mutta monesti ne on jotain kehossa olevia tunteita, tuntemuksia, mitkä kaipaisi syvästi tulla kohdatuksi, mutta itsekseen me pystytään tekemään niin kuin tietenkin paljon ja kohtaamaan niitä, mutta monet asiat on myös niin kuin vaikeita. Ja niin kuin me tarvitaan tukea, tarvitaan semmoista ulkopuolista tyyppiä, jolla on kapasiteettia siihen ja
ja niin, että tavallaan kun se vaikea tuntee, niin että siinä tarvii monesti, siinä on semmoinen iso kaipuu tuelle, niin tavallaan se toinen ihminen, jolla ei ole se oma prosessi, hänen oma prosessinsa on vahvasti siinä, niin pystyy tukemaan siinä ja tietyllä tavalla kannattelemaan sitä hetkeä. Niin tosiaan mitä enemmän me pystytään tekemään tätä tavallaan itseksemme tai jonkun tukihenkilön kanssa, niin se tulee myös helpommaksi tavallaan sitten tavallaan siinä seksuaalisessa tilanteessa, että jos meillä nousee jotain, niin meidän jotenkin ehkä helpompi niin kuin, me niin kuin tiedolla uskalletaan ja osataan pysähtyä aikaisemmin, että hei, nyt on niin kuin jotain, että ei niin kuin, mä huomaankin, että tämä lähtee vähän puskevaksi, tämä tulee jostain niin kuin, ei niin jotenkin vapautuneesta paikasta. Ja me pystytään tietyllä tavalla niin kuin pysähtyä ja kohdata se ja jakaa se myös toiselle. Ja niin, monesti niin kuin miehenä on ollut itselle just pelko siitä, että jos kun on tavallaan sitä intohimon hetkeä ja on semmoista virtaavuutta ja sitten tuleekin semmoinen, että vitsi, että mä jonkin pysäyttää tämän, että tuleekin vähän niin kuin ottaa taaemmaksi. Niin siinä on semmoinen iso pelko, että se häviää se seksuaalinen intohimo tai että se katoo kokonaan. Ja että niin kuin miehenä niin kuin se, että hei, että mun erektio hävisikin, että oliko tämä nyt tässä näin. Mutta mun kokemuksen mukaan yleensä aina, kun tulee se semmoinen pysähdyksen hetki ja että tarviikin niin kuin ottaa vähän niin kuin semmoista taukoa. Olkoon se sussa herää jotain tai siinä sun kumppanissa herää jotain. Joskus se on, että sen kumppani tavallaan pysäyttää tai hidastaa. Tai sitten, että sä näet hänessä, että hei, että nyt siinä on, niin kuin, siinä on jotain semmoista niin kuin kiinni olevaa energiaa, että hei, että ollaanpa läsnä tämän kanssa. Niin yleensä aina, kun tavallaan pystytään olemaan niin pysähtymään sen kanssa, mikä on totta, ja jotenkin rakkaudella kohtaamaan se, niin sen jälkeen se seksuaalienergia tai se intohimo lähtee jotenkin niin kuin vielä jotenkin niin kuin parempaan virtaukseen. Ja siinä onkin semmoinen, niin kuin, mä näenkin semmoisena niin kuin aaltomaisena sen seksuaaliset hetket, että sen ei tarvitse olla koko ajan semmoista hirveä tykitystä, vaan se voi olla just semmoista niin kuin rauhoittumista ja pysähtymisestä niin kuin semmoisiin hienovaraisempiin tunteisiin. Ja sitten monesti sit se lähtee taas niin kuin uudestaan se niin kuin semmoinen intohimon liekki. Ja just, että me uskalletaan niin kuin, se, että me uskallettaisiin surffata sillä aallolla, eikä yrittää kontrolloida sitä aaltoa, että tämän pitäisi olla jotain tiettyä. Niin siinä on aika semmoinen, niin kuin, mitä huomaat, että saanut itse paljon treenailla, mutta se on niin vapauttavaa, kun se on niin kuin tajunnut, että näinhän tämä menee. Että ei ole mitään stressattavaa, että se riittää, että mä oon niin kuin aito ja rehellinen siinä hetkessä, mikä on niin kuin, mikä mussa on läsnä. Alright. Hei, tää video tulee selkeästi pikkuhiljaa loppuun. Jätetään seuraaville videoille kans sitten uusia aiheita. Jos sulla tulee jotain ajatuksia, kysymyksiä, mitä tahansa, niin laita ihmeessä kommenttikenttään niitä. Tai voi laittaa myös, mä laitan vaikka mun sähköpostiosoitteen, niin voi laittaa myös yksityisesti viestiä. Monesti nämä seksuaalisuuteen liittyvät
asiat ja teemat saattaa olla niin semmoisia haavoittuvaisia ja henkilökohtaisia, niin se voi olla myös hyvä kanava sille. Ja joo, käy ihmeessä tykkää tästä videosta ja tilaamassa se kanava, jos nämä tuntuu, että nämä aiheet kutsuu ja kiinnostaa sua. Ja joo, tosiaan mä järjestän myös semmoisen miehille suunnatun ryhmämatkan ensi vuoden alussa. Ja siinä nimenomaan uppoudutaan vielä syvemmin miehen seksuaalisuuteen ja tähän niin kuin syvempään seksuaalisuuteen. Niin mä laitan siitä infoa vähän vielä loppuvuodesta lähempänä, mutta jos sua kiinnostaa, niin saa laittaa toki koodia jo nyt mulle, että sulla on kiinnostusta, ja järkkään tällä hetkellä myöskin yksilövalmennuksia, eli jos kaipaat tukea tälle omalle polullesi seksuaalisuuden ja miehuuden kanssa, niin laita ihmeessä koodia. Alright, kiitos kun katsoit. Palataan seuraavassa videossa. Moida!